Kyllä se tänne tulee. Itse voi. Voi. Mä katsotaan. Tuosta noin, toi mennään vaan sisään. Mekin, jos tullaan tuohon. Tuolta sisään. Joo, nyt katsoi kuitenkin, että saa nyt tähän saa sen reitin. Tuo se Jeska on tietysti yksi. Ei ole täällä on ennen. Ei Matti vähän ainakaan. Sitten tuo. Joo. No joo, nyt se tuolta taukasee tuolta. Niin, mä en ole ihan varma, olisiko mun kannattanut mennä tänne. No, kyllä periaatteessa joo, mutta se on vähän kauhean vaarallista. Mikä on koko ajan Matti? Sitten tännekin voi pudota ja sitä tätä. Nyt sulla on täällä Matti huuto, nyt sä voit tulla tornin puolustaan. Torni, nyt kun se on... Ootas nyt, kun se on nyt musta siirto, mutta... Niin, se on vaatii. Kyllä, ei ole vielä päätty. Nyt on mun vaatii. Eiku ei jää. Kato, sä siirryt tohon. Nyt jos mä tuun tohon, mun on pakko pitää tuo Matti. Muuten se voi taa. Ja nyt sä voit tulla sitten. No, missä ei kohdettu. Sinä on nyt rivissä kaikki. Nyt mä olen pulassa. Tai sitten... Tällä tässä on kans noin. Tuota ei voi kuitenkaan. Mä tarvitsen sen kolme, niin saan pois vähän. Niin. Nyt F6 on leikki. En mä. En mä tarvitse. Niin, ei kun. Niin, se on mulle okay. Syödä. Mulle mä olin lähetti, jos mä syödä. Nyt sit. Mun on pakko pitää se. Ja se on semmosia, että hyvä on. Ja tää on edelleenkin elossa tuolla. Kuningas on tän neljässä. Tota tarvitse pelätä yhtään. Sit loppuu matittelut. Paremmankin. Tämä hetki on taas helposti hyvä tuossa. Sitten tänne. Niin. Onko pakko laittaa? Ei, mutta siis tämähän oli tässä se, että tämä meni näin. Nyt ei ole B, mutta se näitä pohjaa. Niin on rohvarimaa samaa. Nyt tulee näin. Niin äsken katsottiin. Nyt voi kokeilla. No ei vaan. Mene tuohon noin, niin... Ongelmi. Miten mä saan pidettyä tän täällä? Tää ottaa sakilta ilmaiseksi. Vaan tilanne on näin. Niin, nyt tonne. Jos pelaa näin. Pelataan tänne. Näin. Tuossa nyt se on yksi välissä. Tuolla on vaan yksi sottilas se hittari väli. Mä uskon. No en näyttää. Tämä jo vähän näyttää joltain. Mutta sitten pelkästään mulla oli sellainen fiilis, että ylipäin niin pitää, kun sulla on tää putki olemassa, niin on hirveän vaikea voittaa yhtään mitään. Nyt jos sä... En voidaan tehdä sitten. Syödään vaan pois. Tässä jotenkin... Eikö merkitse tuon tuonne? Tuolta saa, jos tuon pelani tuon saa, niin heti tuon suoraan. Tällä voi. Eikö tämä pelä? Mä vaan no, että nyt siis katsotaan, että mennään siis tuohon noin, että nyt saadaan sitten sieltä se pari henki. Eikä tosta eteenpäin. Ehkä siinä olisi saanut paremmin vastapeliä, jos mä en olisi pelannut tuota G6, tullut suoraan ihan nyt tänne noin. Niin mitä se G6 on? Että se oli yhden siirron tempomenetys siinä. Ja ehkä tuossa oli sitten tota vastapeliä, jos väärässä asiassa. Tulee. Tätä kohtaa putsaa tavaraa. Tässä on nyt vain vahtilas. Sulla oli nostoon. Näin se oli. Tämmöistä näin ei kyllä nyt vitsi muuta. Päästä H4. Edelleenkin uhkaamaan. Daamia 800. Mä ajattelin, että mä koklaan tätä. Tämä on mielestäni hyvä, koska joo, se oli omalla asemaan. Totta kai tämä on luonnollinen. No mitä tämä? Pelihän meni näin. Tämä on varmaan pakko. Meni se. Nyt ei jäänyt kysymys. Sitten tämä tuli takaisin tänne. Pitää muistaa, että mulla oli... Sulle vähän aikaa. Puolinen peli siirpäin. Mä en sitä hirveä. Kyllä se on ehkä varmaan. Kyllä mä yritin miettiä sitä. Se on, tippuu. Koska se tulee sakille. Pitää tapella tästä ensin. Mutta siis toisaalta sulla on tuo Matti, joka on tuolla tässä. Olisiko tästä tätä pitänyt vaan välittämättä ja antaa mennä? Antaa olla. Tähän jää sotit vapaan. Joo, siis on kaukaisen, kun ne on siirtää tuolla. Ei nimenomaan joo. Niin, jos nyt pelataan näin. Jos sä menet G6. Niin mites mä etenä? No ei tykkää. Mä en ole ihan varma, mitä mä etenä. Nyt sun pitäisi estää vaan. Sä tulet näin.
Olitko se sitä ajatus, että pääsee kuninkalla pelaa tänne, ettei pääse tuolta eteenpäin noita mitään? Torni hyvä. Niin, torni hyvä. Ei sakkaa sitä kuningasta tänne eteenpäin. Torni hyvä. Sä olin jo tässä. No joo, rakkaan. Niin, sä olin jo. Niin, pelataan heti noin, että siinä ei ole tempoa semmoiseen, missä ei voittaa. Me ettei ole sopa täällä. Sitten tää ehtii, kun se on kuppu. That's it. Ei vaan. Ei tarvitse sen reaktion. Niin mä väistän. Tarvitaan, kun muuten tähän jää vapaassa tulossa. Nyt sä sitä tosi matiin. Nyt toi on taas tuolla kaikkea. Ah, niin sekin. Tulee sitten eteen. No ei tää sinne piirre, se on heti neljys. Toi hyvä. Mä en ole hyvä. Mä ajattelin, että se oli pakko siellä. Joo, no mä en usein tuli pelissä. Siinä katsotaan, että semmonen fiilis mulla kertoo sen paikassa. Nyt sitten, kun tässä mentiin eteenpäin, nyt sitten tää tilanne. Nyt on tonne. Jos mä menen tonne, niin tuossa tulee Matti. Jos mä menen tuohon, niin tuossa tulee Matti. Ei siis ollut se väitä. Mä katsoin vaan, että okei, sä pääset niinku... Ja mä katsoin, että saa torni ja sit mä katsoin. Joo, okei. Et sen oli ihan tullut torniin. Mutta mä bluffasin aika paljon läpi teemisestä. Okei, tonne. Se oli pakottava ja sitten tota... Saaminaisessa kuningas on... Tää vaan silti johtaa melkein samaan, mutta kun tää on elossa, niin se on kiusallista. Niin, Daimis joo, mutta kuningas menee tämän kanssa. Tämäkin oli pato. Joo. Itse asiassa on se uhkaa nyt tota. Niin mä uhkaan, mutta siis mä itse asiassa viitin päästä tätä siirtoa. Jonnekin. Kyllä joo, mutta tota... Niin tää tulee vaan eteenpäin. Kato, kuningas ei pääse ylöspäin nyt. Itse asiassa torni on paremmin täällä. Laitetaan sen sinne valmiin. Mutta riittääks tää? No sitten mennään eestaas. Mutta se, että niin jos se löytyy muuten mulle tämän. Niin miten mä... Sitä ei tehdä yhtään. Joo, kyllä näin. Sehän nyt tarvitaan tänne, kun se menee näin. Kun se kakkasilja on pidetty. Ja nythän tää on ihan sippeli, tuossa menee tosta. Tää on tää. Joo, eli kunkulla tälle. Itse asiassa näin tää täytyy. Vähän samaa tavalla. Nyt ei ole tuo. Niin et sä olekaan sakkia ja sä et ole... Joo, tää on se on pidetty. No okei, tässä on tässä hyvä. No kai sun tässä oli jo fiilis, että nyt sä voitat. Ei missään. Ei. Niin pitkään kuin tuossa on toi pitkä diagonaali heikkona, niin mun oli vaikea uskoa, että mä voitan. Kakkosivio on ihan pidetty ja torni on kympele. Et tota... Niin, ja sitten tässäkin... Tuossa kunnossa niin, kaksi. Nyt mä mietin kahta, ootas nyt. Niin siis, ootas. Tää ei nyt oikein. Ootas. Katsos, kun mulla oli yhdessä vaiheessa mahdollisuus pelata daami. Mut et sä pelannut sen tänne se katso? Joo, siis meillä oli tää asema. Joo. Ja sit sä pelasit tonnessa. Joo, kyllä. Mä hetken aikapäin toivoin, että sä yrität matittaa mut tässä kohtaa. Silloin mä tähän. Miks niin? Ja sit tota, shakkia. En mä edes miettinyt sitä. Okei. En mä löytynyt mitään Mattia sieltä. Niin ei se itseasiassa vielä. No mulla lähes niin, mutta kun sulla ratsa syö ton. Jos se, heti kun se tulee tohon, niin se tulee syödä se. Ja tässä mä mietin, että pelaanko mä tän vai tän. Mut sit jos mä olisin sallinut ton. Joo, kyllä. Niin sit tää olisi ollut tosi ilkeä. Torni C, torni D8. Ei riitä, koska tulee lähellä. En mä voi tuohon.
Niin, ootas nyt. Tämä meidän seiskasakki on liian paljon. Nimenomaan tuolta tulee. Joo, kyllä joo. Ei tässä ole mitään järkeä. Niin, en mä sit keksinyt muuta kuin laittaa sen tohon noin. Niin se menet sinne. Niin, koska nyt se pitää tuon, sä et pääse läpi. Joo, mutta se ei ikävä kyllä pääse läpi, se et joka tapauksessa. Että ihan mitä vaan, sinne ei mun mielestä ollut muita siirtovaihtoehtoja tuohon. Mitään järkevää, koska... Siis mä mietin tätä lähinnä. Mutta sä et tullut edelleenkin. Joo, totta kai, mutta... Edelleenkin sieltä läpi. Vähän hitaammin ehkä, kuitenkin. Tää pitää D6-luuttua. Miten tää toi? No okei, kyllä tää niinku jollain ilmeellä läpi tullaan. Tullaan. Nyt on jo hyvä. Nyt sulla ei ole enää mitään vasta. Kyllä tää nyt alkaa jotain. Mut mä meinasin ottaa sen tasoitukseen. Meinas vai? Koska en mä nähnyt mitään tämmöstä meinaa. Ennen kuin se... Niin kuin, aijaa. Mä ajattelin, että mun on pakko jatkaa, kun mä pakko yrittää voittaa. Niin. Ja sit kun sun aika oli vielä aika niin kuin, vähissä. Niin se meni tohon. Ja sitten tohon. Okei, nyt se nyt täytyy hävittää. Nyt, ei siinä oikein ollut mitään. Nyt ei ole mitään. Koska väkisin sen läpi. Joo, koko porukka tulee. Nyt sä saat pohjaa. Joo, tää on tässä kohtaa. Mä huomasin, että okei, nyt mä voin voittaa. Tää oli ensimmäinen kerta pelin aikaa, kun mä ajattelin, että mä oikeasti voin voittaa. Ihan ei. Joo. No nyt tähän on jo niinku Matti kolmella. Mä oon miten nyt tässä? Tai neljällä, mitä tässä nyt on. Kyllä ranso oli niin kova tossa, kun... kyllä mä oisin pelannut vielä tuolla alkeen. Kiinnostavaa nähdä, mitä vielä on. Joo, niin tästä. Niin. Mä luulen, että se on C4. Mutta mä luulen, että se sotilaan lyönti tuohon, niin se ei vaan kestä. En mä tiedä, mä oon melkein varma, että se on jotain -0.8 tai jotain semmoista. Okay.